Tiedätkö, tää Chicago tulee vielä. Täällä on saatana valtakunnan hitaimmat santapaperijäät ja kalleimmat vuokrat. Don't worry, baby. Tää Chicago tulee vielä. Paitsi on. Kato, tää pelaa ihan seksi. Maalinpää. Niilo. Välillä hämmentin, mä olen päällä lailla, sitten en mä mietin, mistä Näytä vähän tunnetta. Sä oot maalin päässä, mä tehdään jatkoa. Nyt tsemppiä. Ei nyt kinksi. Nyt sitä omaa juttua. Tää on nyt ihan hurlum hei. 25 hyvin pyörii maaliin edes ekstää vaan kaimeri. Ei tälle kaverille pidä kertoa mitään, mä unohdin yhden jutun. Se on niinku hän tänään. Se on niinku minä 2007. Se on niinku hän viime vuonna. Out of the box. Jotain niin seksikästä, ettei tullut ajateltua. Mä oon ollut siellä. Jarmo on ollut siellä. Joo. Nyt on tärkeät paperit. Ja tuun nauttii lopusta 4-3. Ei kun Tommi, laskiko se sen? Ei mitään. Ei mitään. Lasket sä jäähyt? Et tainnut taaskaan. Mitä nyt? Oho! Minne lähti? Siinä olisi pitänyt tehdä. Niilo. Tiedätkö mitä? Jos olisit vetänyt alemmassa, olisit tullut tasoihin pelissä. Siis vittuillaan. Siinä on aika kova magic. Niin siis kyllähän nyt on, oli tiedossa jo etukäteen, että tässä on tyyppi, jolla on pitkä historia näistä. Ja siellä! Ai nyt sä uskallat näyttää tulla. Jake ruuttu! Vittu iso. Huikea lopetus. Takaa kääntyä tai keskellä. Niilo, sais mä kysyä yhden jutun? Kun sä oot ollut tossa jonkun verran